Nyt on se toiseksi paras vaihe endurosta. Syödään kisanakkia. Se paras vaihe on se, kun syödään kisamakkaraa. Mun vieressä on Antti Hänninen. Sulla on päällä skutsi, mulla on joko varma takki. Paikalaisesti saattaa tulla vähän viileä, mutta ajohommissa toimii varmasti. Pitkä ura Enduros takana, mestaruuksia, kaikkea tällaista. Nyt pari vuotta ajanut skutsilla, niin mikä erottaa skutsiasun muista enduro-asuista? Skutsia on erinomainen vaate talvienduro, että kevyt, mukava ajaa, ei ahista. Saattaa olla talvisin välillä ongelma, että liikaa paksua vaatetta niin ahistaa, mutta täällä pystyt liikkumaan hyvin pyörän päällä, pitää vettä. Ei haittaa, vaikka on loskakeli, niin ei tule kylmä sen takia, että vetää alusvaatteet märäksi. Ja ohut ja notkee, että kuivuu nopeasti ja erittäin toimiva puku. Sulla on päitsi monta kertaa ja taas tänäkin vuonna on luvassa. Monella puvulla sä ajat päitsin läpi. Päitsillään kelit voi vaihdella tosi paljon, mutta itse en vaiha housuja muuta kuin sitten isoissa huolloissa, eli periaatteessa kerran päivässä. Oikeastaan oli keli mikä vaan. Jos nyt on huono keli, oikein märkää, saatan takkiin vaihtaa useammin, mutta periaatteessa kahdella pärjää, kun toinen voi kuivaa aina autossa. Jos puhutaan nyt tulevasta kaudesta, mitä on luvassa, mihin keskitytään ja mitä tehdään? No, keskitytään Enduro SM-sarjaa, sitten ajetaan Cross Country SM, että pyörä vaihtuu nelitahtiseen. Ja Päitsihän on tietenkin tärkeä tavoite talveksi, että sinne kovat tavoitteet. Minkä kokoisella nelitahtisella lähdet liikkeelle? No, pikku nelarilla olisi ajatus ajaa. Että Ootko käynyt koittamassa, että on kummalla nopeampi? En ole päässyt, että kolme puolikasta on päässyt testaamaan pikku nelarien, mutta kummalla oli nopeampi? Varmasti hyvä peli. No, kummalla oli? En päässyt vertaan omaa pyörää, mutta okay. Tuntui hyvältä uusi kolme puolikas kyllä. Että minkä verran sä kerkeet ajaa työn ohessa, kuitenkin teet ihan oikeitakin töitä? No joo, täytyy päivät olla töissä, mutta ihan hyvin silleen 3-4 kertaa viikossa, että totta kai vie pyörähuoltoa ja muu aikaa, että se on kuormittava, mutta silleen, että koitetaan pitää, että pysyy kokonaiskuormitus kurissa, ettei olla ihan tiltissä sitä aina. No. Mutta onko kuitenkin nälkä vielä jäljellä? On joo, kyllä sitten nälkää on, että se on päitsi, olisi kiva voittaa. Me syödään nälkää, myöhän nakkia ja sitten mennään ajan enduroa.